No niin, rakkaat seuraajat, Piffimies on kipeänä tässä ja nyt tehdään Piffimiehen parannusjuoma. Eli ensin me laitetaan siihen saksalaista Underberg yrttilikööriä. Ihan ton verran vaan. Sitten oma tekemää viimevuotista vuoden 2023 mustikkalikööriä. Se on tehty eteläsavolaisista mustikoista ja ns. Etelä-helsinkiläisestä kasarista. Tästä ton verran. Sitten laitetaan siihen yläsavolaista hunajaa, tommonen puolteen lusikkaa ja sitten kuumaa Päijänteen vettä. Noin. Siinä on Piffimiehen parannusjuoma. Ja nyt Piffimies maistaa itse. On todella hyvää. Suosittelen kaikille. Ja kyllä paranee. No niin, nyt keittomies maistaa sitä juomaa. Kaataa päälle. Kuumaa. No niin, sinä viinaa. Mitenkin tuo Unterberg puskee sieltä kyllä, paljon sä sitä laitoit? Ihan muutaman tipan vaan. Ai jaa. Mikähän se on sitten? Selkä paranee tai en tiedä.